ja sitten levyarvostelujen pariin. Ja nyt lähdetään semmoisen levyn kimppuun, joka on perustettu jo 89, kyllä. Ja bändi on nimeltään Vomitory. Olen itse kuunnellut tätä aika alusta asti. En nyt ihan täysin kaikkia, mutta olen bändistä jotenkin selvillä. Karstalt Värmlandissa perustettu tosiaan, aktiivinen ollut vuodesta 1989. Ensimmäinen demo tuli 1992. Ja itselläni on bändin ensimmäinen niin sanottu kosketuspinta, niin se taisi olla tuossa, sanoisinko näin karkeasti muistettuna, niin 2000-luvun alkupuolella. En nyt ihan varma ole, mutta jotenkin oli semmoinen, että olisiko ollut Blood Rapture, joka mulla oli itsellä. Ei. Kyllä mulla oli tämä Primal Massacre 2004. Mutta kuitenkin bändistä tiedän sen ja olen ollut bändin jäseni, tai siis olen kuunnellut tätä levyä, niin kyseessähän on bändi, joka veivaa death metallia, vanhan kunnon death metallia, myös death korea, mutta sitten niin kun teemat on kuolema, kore, sota, väkivalta, anti, uskonnot. Ja levyt on olleet todellakin loistavia. Ja nyt täytyy sanoa tästä All Heats Are Gone Rollista, joka on tullut tuossa 26. toukokuuta, ja levyn biisejä on 10, kesto 40 minuuttia 45 sekuntia. Line-upissa on Tobias Gustafsson rummut, Urban Gustafsson on kitaristi, basso ja vokaalisti on Erik Rundqvist ja Peter Östlund on kitaristi, lead-kitaristi. Ja tosiaan kappaleet lähdetään liikenteeseen siitä, että levy on todellakin 40 minuuttia, 10 biisiä, eli melkeinpä repiat 10 biisiä, 4 minuuttia, näin. Mutta lähdetään liikenteeseen tästä All Heats Are Gone Rollista. Ensimmäiset vaikutukset, koska olin kuuntelin levyn tehdessäni ruohonleikkuuhommia, ja olin heti, vaikka olen kuunnellut tässä vuosien varrella paljonkin kaikenlaista, mutta heti kun kuulin tämän levyn, kun laitoin soimaan, niin tunne on se, että nyt ollaan helvetin hyvässä death metallissa, just semmosessa, mitä death metalli pitää olla, mitä nykyään sitä ei ole. Eli tässä on semmoista potkua niin perkeleesti. All Heads Are Gone Roll on ihan sairaan hyvä biisi. Laulaja onnistuu täysin ja mitään, sinne ei ole oikeastaan mitään ongelmia. Se on semmoinen potku, että se on heti niin kuin suora tunti turpaan ja niin edelleen. No sit lähdetään tuohon Dave Cronet kakkosbiisi, niin eihän se musiikki siitä miksikään muutu. Sama tyyli. Dave Cronetissa helvetin hyviä sooloja, laulaja onnistuu helvetin hyvin. Sitten Ode to Meet Saw, erittäin loistava riffi yhdessä kohti ja jumalaton jytinä. Sitten lähdetään tuohon Deep Stompiin, eli nelosbiisiin. Taas aivan uskomattoman hyvää death metallia, sellaista mitä death metalli pitää olla. Laulu onnistuu, riffit, kitarat, rummut, kaikki on niin kuin täysin kohillaan. Sitten Beast My Sticking Spies. Kappale jäi vähän meikäläiselle tommoselle astelle, että onko tämä Vaderia vai mitä, koska tämä oli hyvin paljon Vaderin tapainen biisi. Vaderhan on puolalainen, joka moni tietää, mutta siis sitten Rabbit Starlet Sodom is Dead on erittäin tymäkkä 3 minuuttia 19. Siinä laitetaan tosiaan, niin tässä on se, että biisissä kerrotaan se, mitä siinä on, eikä mitään muuta lätinää. Täysin huippua death metallia. Deadman Stalkin oikein loistava biisi. Sitten lähdetään Disciple of the Damned. Ehkä pikkasen mennään sitten taas tonne, sanoisinko tonne, ehkä pikkasen jenkkiversioihin, mutta huomattavasti niin kuin tuossakin Deadman Stalkinissa, niin tietää mistä puhutaan. Sitten Disciple of the Damned, loistava biisi. Death World, 95. Pikkasen jäi meikäläiselle niin kuin suvantoon, mutta annettako se olla, se oli kuitenkin hyvä. Ja sitten viimeinen biisi, Back for Dead.
näin loistavaa death metallia tänä vuonna ei ole kyllä paljon tullut, eikä varmasti tule. Vomitory on tehnyt helvetisti lövyjä, siis oikeasti paljon lövyjä, ja yksikään lövy ei ole ollut semmoinen niin sanotusti susi, eikä ole tämäkään. Ja kun minä annan näistä 1-5 pisteitä ja tähteä, niin minä annan Vomitorylle nytten täydet 5/5. Tämä on tämän kuukauden paras levy, mitä minä olen kuullut ehdottomasti. Luukuttanut 2 kertaa ja luukutan varmaan 3. kerran. Voin suositella kaikille. Elikkä Vomitory All Heats Are Cone Roll. Ehdottomasti tämän kuukauden levy minulla. Ja siihen allekirjoitan täysin. Tämä on sitä, mitä minä itse tykkään kuunnella. Siinäpä se oli nyt ja pistäkää kommentteja ja kiitos kaikille ja jatketaan taas huomenna. Hei!